Joo, se on hautamäki. Synkkää paskaa, ei mitään järkeä. Päät hajoo, joo. Kun mä olin nuori, halusin olla pähe. Halusin tehdä jotain tärkeet yhden ihmisen tähe. Mut siitä ei tullu mitään, kun päätin aineen vetää lisää. Halusin lohtu, niin menin luokse isän. Ja sillä kun tarvin apua, niin ketään ei oo missään. Joka ikinen ilta, mietin tulevaisuutta. Olispä otan hyvää, tai kävispä otan uutta. Syystä mietin, onko elämässä muuta. Kaikki faktat kuulee omien vanhempien suusta. Siksi menin sanomaan, elämä on paskaa. Rakas äiti vastas, sun täytyy koittava jaksaa. Sulla on sun frendit ja pari omaa lasta. Jos nyt oikein mukaan, niin lapset ilma faja kasvaa. Mun täytyy jaksaa, mut sekään ei riitä. En mikään natsaa, oma frendkin hasla. Eikä siinä vielä kaikki, kyllästyt tätä paska laifi. Musta tuntuu silt, et kaikki mua talloo. Frendit pyytää potki palloa, mut ei ne mee, koska aion apu kuulla kalloa. Pääasia, mä haluun kuolla. Ostamalla saa ja raha lisää mainet. Ostamalla pienennetään bisnesmiesten paineet. Sit me vihdoinkin opitaan, ettei me turhaan tässä sodita. Pommitetaan pommikoneella kodit ja eikä sitä riitaa, koskaan sovita. Ei me opita, että me turhaan tässä sodita. Meidän turvaluokitus on jotain niin huippuu, mut silti Suomen maa vaan velkoihin kuihtuu. Kun systeemi radaltaan suistuu, kun kansalaisil verotont rahaa ja ruiskut. Systeemi persees, mut silti pitää elää, vaikka loppuvaihe sittees katuojast keräät. Tai vihapuskasta krapulassa heräät, ryhdistäydyy ja itses vittu kerää ja herää. Onko missään mitä järkeä enää, kun kadullakin tulee ilman syytä. En tiedä voinko enää luottaa yhtään kehenkään, kun väkivalta valassu vähän liikakin mun elämä. En tiedä enää miten tätä käsittelis oikein, kun mielikuvat on päässä niin vaan aivan liian soikeit. Ja näytti siltä ettei mikään enää onnistunut, kun jengi alkuu vaan saavuusti ja tonneist puhuu.